Luukkaa evankeliumin luvussa 19 sanotaan, ja kun Jeesus tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, itki hän sitä ja sanoi, jospa tietäisit sinäkin tänä päivänä, mikä rauhaasi sopii. Mutta nyt se on sinun silmiltäsi salattu, sillä sinulle tulevat ne päivät, jolloin sinun vihollisesi sinut vallilla saartavat ja piirittävät sinua ja ahdistavat sinua joka puolelta ja he kukistavat sinut maan tasalle ja surmaavat lapsesi, jotka sinussa ovat, eivätkä jätä sinun kiven kiveä päälle sen tähden, että et aikaasi tuntenut. Tuossa raamatun kohdassa Je Jeesus puhkesi itkuun nähdessään Jerusalemin kaupungin. Hän sanoi, että sinun ei jätetä kiveä kiven päälle, koska et tajunnut etsikko aikaasi. Jeesus tiesi, että noin 40 vuoden kuluttua roomalaisen kenraali Tiituksen joukot tulisivat hävittämään Jerusalemin kaupungin maantasalle. Jeesuksen sanoma toteutui kirjaimellisesti noin 70 jälkeen Kristuksen. Historoitsija Josefuksen mukaan Noin 1,1 miljoonaa juutalaista surmattiin tuossa tilanteessa ja 97 000 juutalaista otettiin vangeiksi. Joku ehkä miettii, että miksi Jerusalemin asukkaille kävi tällä tavalla. Raamattu kertoo, koska Jerusalemin kaupungin asukkaat eivät ottaneet vaaria tuosta etsikkoajasta. Etsikkoaika ihmisen elämässä on sen kaltainen aika, jolloin Jumala lähestyy erityisesti ihmistä. Se on sellainen ajanjakso ihmisen elämässä, että se vaatii määrätynlaisia toimenpiteitä. Se on aika, joka alkaa Jumalan hyväksi ajanjaksona ja myöskin loppuu Jumalan määräämänä aikana. Ellei tuon ajajakson sisällä ihminen ryhdy toimenpiteisiin, niin sillä voi olla pahimmassa tapauksessa sen kaltaiset seuraamukset, että ihminen menettää mahdollisuuden pelastua. Kerrotaan erästä nuoresta Katja-nimisestä naisesta, jolla oli elämässä suuret tulevaisuuden suunnitelmat. Katjalla oli hyvä työpaikka, mukava perhe, sulhane ja juhannushäät suunnitteilla seuraavaksi kesäksi. Kuitenkin kävi niin, että ennen joulua Katjan jalka alkoi särkemään ihmeellisellä tavalla. Ja kipu jatkui ja jatkui, ja hän joutui näiden kipujen seurauksena sairaalaan. Sairaalassa ollessa lääkäri joutui tekemään monenlaisia lisää tutkimuksia ja lopulta selvisi, että Katja jalassa oli syöpä. Ja niin tuo jalka piti sitten leikata, mutta Katja herättyä nukutuksesta koko jalka oli jouduttu amputoimaan. Tuon seurauksena Katja alkoi kiinnostaa hengelliset asiat ja raamattua lukiessa ja tutkiessa hän löysi raamatusta sanat. Parempi on mennä jalkapuolena sisälle elämää, kuin molemmat jalat tallella joutua iankaikkiseen kadotukseen. No Katja totta kai halusi päästä kuoltuansa taivaaseen. Kulu muutamia viikkoja tästä tapahtumasta ja hänen toisessakin jalassa todettiin syöpä. Jälleen tutkimusten jälkeen selvisi, että syöpä oli levinnyt etäpesäkkeeksi eri puolille katjaruumista. Lääkärit piti turhana leikata katjaa. Tuomio oli masentava elinaikaa jäljellä vain enää muutamia kuukausia. Hän eli tuon tapahtuman jälkeen vielä muutaman kuukauden niin, että häät saatiin pidettyä. Häiden jälkeen hän eli muutaman viikon muuttaen taivaan kotiin Jeesus sydämessä, jossa elämä jatkuu ikuisesti. Jeesuksesta tuli Katjan turva tuon sairauksen seurauksena. Jesajan kirja luvussa 55, jakeessa 6-7 sanotaan: Etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Uutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Jumalaton hyljätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa, ja palatkoon Herran tykö, niin hän armahtaa häntä. Ja meidän Jumalamme tykö, sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Miten sä voit tunnistaa oman etsikkoaikasi omassa elämässä? On sanottu, että ja voi tunnistaa siitä, että ihmistä alkaa yhtäkkiä kiinnostamaan hengelliset asiat. Ihan kaikki kaipuu, kysymykset, onko iankaikkista elämää valtaa mieleen. Kaiken keskellä ihminen alkaa tuntemaan suurta häpeää ja syyllisyyttä synnin tähden. Tulee tietoisuus, että Jumala on olemassa ja minä en ansaitse pääsyä Jumalan luokse, jos nyt kuolen. Tulee kaipuu päästä puhtauteen ja pyhyyteen. Asioiden mennessä usein eteenpäin ihmiselle selviää etsikkoajassa, että vain Jeesus Kristus on ratkaisu hänen elämänsä ongelmaan. Jos tänään, ystävä, koet, että tämä on sun kokemus, iloitse siitä, sillä se on aika, jolloin Jumala lähestyy sinua ja avaa sydämesi Jeesukselle. Tee parannus kaikesta synnistä ja pyydä Jeesusta tulemaan sun elämäksi Herraksi.